vuoret kyllä tulee teidän mahtavaa. Minun nimi on Miguel López. Mä haluan kerron teille yksi pikku asia, joka liittyy sitten NATO. Ja mä haluan, että tästä eteenpäin, jos on mahdollista, joka kerta kun me näemme nämä, joka ne haluaa olla NATOssa, me sanon niille, että ne on kanoja. Ja tiedätkö mitä on se tempo? Se tempo on noin. Kana kun kana, kana kun kana, kana kun kana, kana kun kana, kana kun kana. Ja sitten me voi sanoa niille englanniksikin, chicken chicken, rau rau, chicken chicken.